Tein luettua Wikipediaa Juice Leskinen. Juhani Juice Leskinen, vuoteen 2006 Pauli Matti Juhani Juice Leskinen, syntyi 19. helmikuuta 1950 Juankoskella, kuoli 24. marraskuuta 2006 Tampereella. Oli suomalainen laulaja, lauluntekijä, sanoittaja, runoilija ja kansantaiteilija. Tämän ohella hän toimi muun muassa kääntäjänä ja kolumnistina. Häntä on kutsuttu suomalaisen popmusiikin kulmakiveksi ja suomalaisen rockmusiikin isähahmoksi. Leskisen tunnetuimpia kappaleita ovat muun muassa Marilyn Syksyn sävel, 15 yö, Musta aurinko nousee ja Norjalainen villapaita. Hänen suosionsa oli suurimmillaan 1970-luvun lopussa ja 1980-luvun alussa, jolloin syntyivät kolmen taukolevyn sarja ja Ajan henki. Levylistoilla menestyi myös vuonna 1986 ilmestynyt albumi Yölento. Hänen levyjään on myyty yhteensä yli 500 000 kappaletta. Leskisen kirjallinen tuotanto käsittää runoja, lastenkirjallisuutta, henkilöhistoriaa, suomennoksia ja moninaisia kirjoituksia eri lehdissä ja antologioissa. Yhteensä hän julkaisi 12 runokokoelmaa, 4 lastenkirjaa ja 4 muuta teosta. Vuonna 1994 julkaistu Ääti on ensimmäinen kriitikoittakin miellyttänyt runoteos, ja myös postuumisti julkaistu Kosket sai hyvän vastaanoton. Elämänkerta. Lapsuus ja nuoruus Juankoskella 1950-1969. Juhani Leskinen syntyi ja kävi koulunsa Juankoskella teollisuuspaikkakunnalla Pohjois-Savossa. Hänen isänsä Pauli Heikki Leskinen oli sekatyömies, joka työskenteli muun muassa uitoilla ja maalarina sekä vaikutti urheiluseurassa ja harrastelijateatterissa. Äiti Eini oli karjalainen evakko ja kävi töissä kartonkitehtaalla. Leskiset saivat 5 lasta, joista 3 kuoli nuorina. Eloon jäi Juhanin lisäksi vain 8 vuotta nuorempi pikkuveli Arvo. Kun isäkin kuoli Juhanin ollessa 11-vuotias, hän joutui ottamaan vastuuta perheestään. Muutaman vuoden kuluttua äiti meni uusiin naimisiin, mutta Juhani ei tullut toimeen isäpuolensa kanssa. Hän ei muutenkaan viihtynyt pienellä paikkakunnalla, missä oli erilainen kuin muut nuoret, ja muuttikin pois Tampereelle heti päästyään ylioppilaaksi. Juhani Leskinen kiinnostui kirjoista jo varhain. Hän on kertonut, että oppi lukemaan 4-vuotiaana ja on siitä saakka opetellut kirjoittamaan. Leskisen perheessä äiti luki minkä ehti ja isä harrasti kirjoittamista sekä vei poikansakin kirjastoon jo alle kouluikäisenä. Leskinen on maininnut myös isänäitinsä tärkeäksi kielelliseksi vaikuttajaksi. Lapsena hänen toiveammattinsa oli kirjastonhoitaja, ja vaikka hän olikin kiinnostunut kirjoittamisesta, hän ei ajatellut sitä ammattia. Oppikoulussa hän ei ollut erityisen hyvä ainekirjoituksessa, mutta kieliopissa hän oli luokkansa paras. Lempinimensä taustasta hän on kertonut, että eräs hänen ystävänsä löysi sanan Juice oppikoulun englannin oppikirjasta ja alkoi kutsua häntä Juiceksi edes tietämättä, mitä sana merkitsi. 15-vuotiaana hän alkoi itsekin käyttää samaa nimitystä. Juhani aloitti kitaran soiton ja omien kappaleiden tekemisen jo koululaisena. Hän on maininnut saaneensa vaikutteita muun muassa Bob Dylanilta, Lauri Viidalta, Reino Hellismaalta, Juha Vainiolta, ja hän ihaili myös The Beatlesia, Sensational Alex Haavi -bändiä ja Frank Zappaa. Hän teki myös omia suomenkielisiä sanoituksia muun muassa Bob Dylanin kappaleisiin. Suomalaisesta rock-yhtyeestä hänen teki vaikutuksen Suomen talvisota 1939-1940, joka oli esikuva siinä, miten rockia tehtiin suomen kielellä.
Hän aikoikin nuorena esitellä yhtyeessä vaikuttaneelle M.A. Nummiselle sanoituksiaan, kun tämä oli keikalla Juankoskelta, mutta ei lopulta uskaltanut. Myöhemmin Leskinen on itse pitänyt Juankoskea mielenkiintoisena kasvuympäristönä. Paikkakunta oli poliittisesti jakautunut voimakkaasti vasemmistoon ja oikeistoon, ja myös ero teollisuuspaikkakunnan sekä ympäröivän maaseudun välillä oli suuri. Luokkarajat eivät kuitenkaan juuri vaikuttaneet hänen elämäänsä. Merkittävänä lähtökohtana poliittiselle kriittisyydelle Leskinen on maininnut 1960-luvun lopulla sattuneen välikohtauksen. Hänet heitettiin ulos vasemmista vaalitilaisuudesta, koska ei pidetty sopivana, että työläistaustaisen Leskisen hyvä ystävä oli apteekkarin poika. Muutto Tampereelle ja koitus Intin ajat. 1970-1975. Juise Leskinen kirjoitti ylioppilaaksi Juankosken yhteiskoulusta vuonna 1969. Sen jälkeen hän muutti Tampereelle opiskelemaan kieli-instituutissa englannin kielen kääntäjäksi. Hän kuitenkin riitautui koulun johtajan kanssa ennen kuin ehti tehdä lopputentin valmiiksi ja keskeytti opintonsa. Hän oli opiskeluaikanaan mukana instituutin kääntäjäryhmässä, joka suomisi tuohon aikaan suosittuun Veijareita ja pyhimyksiä -televisiosarjaan pohjautuvan kirjan Veijareita ja pyhimyksiä vauhdissa. Leskinen asui Tampereella koko loppuelämänsä lyhyitä taukoja lukuun ottamatta. Hänestä Juankoski ja Tampere olivat samankaltaisia. Ne ovat teollisuuskaupunkeja ja sijaitsevat virtaavan veden äärellä, sekä niissä on vahvat luokkarajat tehtaan herrojen ja työläisten välillä. Saatuaan julkisuutta Leskinen arvosti sitä, että tamperelaiset ovat pidättyväisiä ja antoivat hänen olla omissa oloissaan. Toisaalta hän on myös sanonut, että hänen savolaisuutensa ja tamperelaisuutensa välillä on jännite, josta sain kipinen edetä tällä tiellä. Tampereen kieliinstituutissa Leskinen tutustui Max Mölleriin, jonka kanssa hän alkoi soitella sekä lainamateriaalia että itse tekemiä kappaleita. Keväällä 1971 mukaan tuli tiedotusopin opiskelija Mikko Alatalo. Aluksi soittaminen oli lähin harrastus, mutta se muuttui vakavammaksi, kun mukaan tuli Harri Rinne ja yhtyeellä keksittiin nimi Los Coitus Interruptus, keskeytetty yhdintä. Nimi lyhentyi pian muotoon Coitus Int. Yhtye teki levytyssopimuksen Love Recordsin kanssa ja esikois-LP Juise Leskinen et Coitus Int ilmestyi marraskuussa 1973. Leskinen oli tehnyt sen kappaleesta puolet yksin ja neljänneksen yhdessä Alatalon ja Rinteen kanssa. Hän on itse sanonut, että levin sisältö on siihen asti tehty rockmusiikki suomen kielellä. Pian Alatalo ja Rinne lähtivät yhtyeestä, jonka kokoonpanoksi tuli Juise Leskinen, laulu ja basso, Heikki Hessu Jokela, rummut ja laulu, Max Möller, kitara, Pentti Pena, Pennikki Lampi, kosketinsoittimet ja laulu sekä Jarmo Eetu Tuominen, kitara ja laulu. Coitus Intin läpimurto tapahtui vuonna 1974, kun singlet Marilyn ja Jyrki Boy nousivat peräkkäin musiikkilistojen kärkeen. Joulukuussa 1974 ilmestyi Coitus Intin toinen LP Perverse Runoilija. Vuonna 1975 kummankin LP:n myynti ylitti kultalevyn vaadittavan rajan. Yllättävät myyntitulot aiheuttivat Leskiselle raskaat jälkiverot, minkä hän koki kohtuuttomaksi ja mikä vahvisti hänen kapinallista asennettaan yhteiskuntaa kohtaan. Myöhempien tulojensa suojaamiseksi Leskinen ryhtyi monenlaisiin yhtiöjärjestelyihin. Coitus Int oli suosittu ja keikkaili paljon. Esimerkiksi marraskuussa 1974 se teki 36 keikkaa. Musiikillinen kehitys kuitenkin pysähtyi ja yhtye päätettiin hajottaa. Se soitti viimeisen keikkansa heinäkuussa 1975. Vuonna 1974 Leskinen jäi kiinni Hasiksen hallussapidosta sekä poltosta ja hänet tuomittiin 900 markan sakkoihin.
syksyllä juise yhtye ja väliaikaisia kokoonpanoja 1975-77. Syksyllä 1975 Leskinen julkaisi esikoiskirjansa Sonetteja laumalle ja teki Alatalon kanssa LP:n Juise ja Mikko. Loppuvuodesta ilmestyi pelkästään Juise Leskisen nimellä single Syksyn sävel. Aluksi se ei menestynyt, mutta myöhemmin Syksyn sävelestä on tullut Leskisen suosituimpia kappaleita. Single äänitettiin erityisellä kokoonpanolla, jossa soittivat muun muassa Tampereen parhaat kitaristit Petteri Salminen ja Heikki Silvennoinen. Juise ja Mikko kiertuen jälkeen Leskinen perusti lyhytikäiseksi jääneen Juise-yhtyeen, jossa soittivat basisti Juuso Nordlund, kitaristi Petteri Salminen, rumpali Kai Rai Marttiin ja kosketinsoittaja Eero Safka Pekkonen. Yhtye teki kaksi LP:tä, Keskitysleirin ruokavalio 1976 ja Lahtikaupungin rullaluistelijat 1977. Edellinen on yhtenäinen kokonaisuus, mutta jälkimmäistä on pidetty tasoltaan heikompana kuin aikaisempia Leskisen levyjä. Se jouduttiin julkaisemaan ennen aikojaan Love Recordsin talousvaikeuksien vuoksi, ja sille tuli myös sellaisia kappaleita, joita yhtye itse ei olisi halunnut. Lainaus Juise Leskiseltä. Tässä ammatissa sellainen rutiinikuvio kuin budjetin tekeminen on aivan mahdoton suure. Koskaan ei tiedä kuinka paljon levyjä myydään, kuinka paljon niitä soitetaan, kuinka paljon saa keikkoja ja kuinka paljon siitä tulee pätäkkää. Minkäänlaisia maksusuunnitelmia ei siis voinut verojenkaan suhteen tehdä. Yksillä ei voudille pysty kuin vittuilemaan. Onneksi olen siinä aika hyvä. Juise-yhtye lopetti toimintansa kesällä 1977. Samaan aikaan Leskinen ajautui mukaan myös välikausitakki-yhtyeeseen, jonka olivat perustaneet Alatalo, Rinne ja Pertti Veltto Virtanen. Yhtyeen kokoonpano vaihteli, eikä se tehnyt juurikaan keikkoja, mutta sai äänitetyksi sen verran materiaalia, että LP välikausitakki ilmestyi kuitenkin loppuvuodesta 1978. Juise Leskinen Slam 1977-1981. Syksyllä 1977 Juise-yhtyeen lopetettua toimintansa Leskinen alkoi kasta uutta yhtyettä, jonka nimeksi tuli Juise Leskinen Slam. Juisesta tulivat mukaan Petteri Salminen ja Safka Pekkonen sekä uusiksi jäseneksi otettiin rumpali Matti A. Takala ja basisti Hannu Tervaharju. Vuoden 1970 alussa Slam äänitti ensimmäisen albuminsa Tauko 1. Samana vuonna ilmestyi myös proosateos Kuka murhasi rock'n'roll-tähden, yhden kesän kattava päiväkirja, joka kertoi keikkailun lisäksi muun muassa lapsen syntymisestä ja taloudellisista ongelmista. Leskinen oli tullut isäksi kesäkuussa 1977 ja mennyt naimisiin saman vuoden syksynä. Tauko 1 oli osa trilogiaa, jonka Leskinen oli alun perin suunnittellut julkaisemassa yhtenä kolmoisalbumina. Trilogian seuraava osa, Tauko 2, ilmestyi 1979 ja kolmas osa 1980 nimellä 15 yö suluissa Tauko 3. Taukolevyjen teemana on pidetty sitä, mikä on viihdetaiteilijan suhde itseensä, yleisönsä ja toiseen ihmiseen. Viimeisen taukolevyn kaksiosainen nimi oli Kompromissi, sillä Hihat-levyyhtiössä ei ymmärretty trilogian merkitystä. Leviltä lohkaistiin single Ei elämästä selviä hengissä, 15 yö, jonka kummastakin kappaleesta tuli hitti. Love Records oli ajautunut taloudellisiin vaikeuksiin, joten Tauko 2 ja 15 yö ilmestyivät Hihat-yhtiön nimellä. Leskinen alkoi myös kustantaa levyjään itse. Tauko
Ykkösen ja Tauko Kakkosen kustantajana oli Alatalon Leskisen ja Rinteen yhtiö ALR. Leskinen vetäytyi yhtiöstä vuonna 1979 ja perusti oman kustannusyhtiön Blue Swan. Slam teki vielä kaksi LP:tä jouluksi 1980 ilmestyi joululevy Kuusessa ollaan ja alkuvuodesta 1981 Ajan henki. Edellisen julkaisi Poco Records ja jälkimmäisen Atte Blomen uusi levyyhtiö Johanna. Ajan henkeä on pidetty yhtenä Leskisen parhaista levyistä sekä musiikillisesti että tekstillisesti, ja se myi nopeasti kultalevyyn oikeuttavan määrän. Joululevyllä julkaistiin kappale Sika, josta on tullut joululaulujen klassikko. Keväällä 1981 Leskinen osallistui Euroviisujen karsintoihin Antsi Tikämään sovittamalla kappaleella Ilomantsi. Se jäi karsintojen neljänneksi ja Suomea edustamaan lähti Riki Sorsa kappaleella Rekei Okei. Slam lopetti toimintansa loppuvuodesta 1981 lähinnä jatkuvien henkilövaihdosten ja musiikillisen kehityksen hiipumisen vuoksi. Leskinen myös toivoi, että muutkin Slamin soittajat olisivat osallistuneet enemmän lavashowhun. Loppuvaiheessa yhtyeessä soittivat kitaristi Jari Yliaho, rumpali Vesa Sytele, basisti Ila Lowenranta sekä kosketin soittajana Pekkonen. Slamin hajottua Leskinen teki soololevyn dokumentti, joka ilmestyi joulukuussa 1981. Hän soitti levyllä kaikki instrumentit ja lauloi kaikki lauluosuudet. Myös dokumenttia myytiin kultalevyyn oikeutettava määrä. Kesällä 1981 Leskisen jo pitkään kaavailema idea toteutui, kun joukko suomenkielistä rockia esittäviä yhtyeitä lähti sisälle aivalla Itä-Suomeen kiertueelle. Tällä tuuliajolla kiertueella olivat mukana Juise Leskinen Slamin lisäksi Eppu Normaali, Hassisen kone sekä pysähdyspaikoilla esiintyi muitakin yhtyeitä. Leskinen pyysi Aki ja Mika Kaurismäkiä tekemään kiertueesta dokumenttielokuvan ja nämä tekivätkin ensimmäisen pitkän elokuvansa Saimaa-ilmiö. Kiertue uusittiin vuosina 1982-85, lisäksi vuonna 1986 järjestettiin yksittäinen konsertti. Taloudellisesti kiertue tuotti tappiota. Juise Leskinen, Grand Slam 1981-1986. Leskisen seuraava yhtiö oli Juise Leskinen Grand Slam, joka soitti ensimmäiset keikkansa marraskuussa 1981. Slamista mukaan tulivat kosketin soittaja Lowenranta ja rumpali Sytelä. Uusia jäseniä olivat basisti Antti Tammilehto, kosketin soittaja Anssi Tikanmäki ja kitaristi Hannu Puntti Valtonen. Sibelius Akateemian käynyt Tikamäki toimi yli 10 vuotta Leskisen mukisiikin kapellimestarina ja sovittajana. Grand Slam oli taikakokoonpano, joka oli Leskisen uran merkittävin ja jota hän itsekin piti Suomen parhaimpana yhtyeenä. Sen jäsenet olivat sekä taitavia muusikkoja että myös esiintyjiä, joten Grand Slamin esitti keikoillaan usein erilaisia teatteri- tai sirkushenkisiä osuuksia. Leskisen välispiikit olivat humoristisia ja hän kävi usein vuoropuhelua yleisön kanssa. Grand Slam levytti ensimmäisen albuminsa Civilisaation tunnetussa Abbey Roadin studiossa. Äänityksiin lähdettiin kuitenkin liian nopeasti eikä lopputulos ollut täysin onnistunut. Seuraavat Grand Slamin albumit, Boogie-teorian alkeet 1983 ja Pyromaani palaa rikospaikalle 1985 onnistuivat paremmin ja kumpaankin myytiin kultaleviin oikeutettava määrä. Edellisellä oli hitti Eesti on my mind ja jälkimmäisellä Musta aurinko nousee. Vuodesta 1985 lähtien Grand Slamin levyt julkaisi Leskisen ja Tikanmäen perustama levyyhtiö Grand Slam.
Vuonna 1983 Grand Slam teki myös englanninkielisen EP:n Deep Sea Diver, jossa oli kuusi Leskisen tunnettua kappaletta Antsi Tikamäen uudelleen sovittamana ja Leskisen itsensä englanniksi kääntäminä. Levyn tarkoitus oli esitellä Leskisen kappaleita kansainvälisesti, mutta palaute jäi vähäiseksi. 1980-luvun alussa Leskisen kirjallisia töitä olivat suomennos Mark Shipperin Beatles-kirjasta Paperback Writer, Beatlesien elämä ja toiminta 1982 sekä Veikko Lavista kertova musiikkinäytelmä Isänmaan toivo 1983. Marraskuussa 1986 ilmestyi Grand Slamin neljäs albumi Tupla LP Yölento, joka on Leskisen tuotannon myydyin levy. Sitä on myyty yli 80 000 kappaletta ja Leskinen sai siitä timanttilevyn. Yölennon tunnettuja kappaleita ovat Kaksoiselämää ja Rakkauden ammattilainen. Leskinen on itse kuvaillut levyn teemaa näin. Kun elämänkuviot sotkeutuvat niin, että olet suunnattomassa tilassa, hän on myös kertonut, että hänen kanssaan oli eletty kaksoiselämää ja hän oli kappaletta kirjoittaessaan hyvin yksinäinen. Hänen avioliittonsa oli hajoamassa ja hänen vaimollaan oli toinen suhde. Terveysongelmien vuoksi Leskinen joutui samana vuonna lopettamaan keikkailun Grand Slamin kanssa. Terveysongelmia ja aiheeton huumesyyte 1987-1990. Vuonna 1987 Leskinen julkaisi omalla nimellään albumin Minä. Albumilla soittavassa kokoonpanossa Juisen vanhoja yhtyetovereita olivat Juuso Nordlund ja Safka Pekkonen. Uusia yhteistyökumppaneita olivat kitaristi Seppo Alailojoki, lyömäsoittaja Ippe Kätkä, viulisti Pirkko Kontkanen ja basisti Jari Paulamäki. Minä myi sekin kultaa, vaikka se oli erilainen kuin aiemmat Leskisen levyt, herkkä ja enimmäkseen akustinen. Leskisen itsensä mukaan albumi on täynnä itsesäilijää, eikä hän silloisessa elämäntilanteessa löytänyt sisältään kuin tyhjän taistelukentän hajonneen avioliittonsa jäljiltä. Kesästä 1988 kesään 1989 Leskinen oli poissa julkisuudesta. Hän kärsi tuolloin maksakirroosista. Leskisen tiedettiin olevan sairaalassa kuukauden verran ja hänen huhuttiin jopa kuolleen. Huhut loppuivat vasta, kun Leskinen esiintyi televisiossa. Ollessaan toipilaana keväällä 1989 Leskinen kirjoitti materiaalia uudelle akustisvoittoiselle levylle Sinä, joka ilmestyi hänen 40-vuotispäivänään 19. helmikuuta 1990. Leskinen on kertonut, että hänen silloinen naisystävänsä Anni oli melkein jokaisen levyn kappaleen lähde ja alkujuuri. Vuonna 1990 Leskistä syytettiin aiheettomasti huumausainerikoksesta. Eräs vangittuna ollut huumekauppias kertoi poliisille myyneensä huumeita muun muassa Leskiselle ja lausunnon pohjalta Leskistä vastaan nostettiin syyte. Syyte hylättiin raastuvan oikeudessa 20. marraskuuta 1990 ja ilmiantaja ja hänen apurensa tuomittiin yli vuoden ehdottomiin vankeusrangaistuksiin perättömästä ilmiannasta. Leskinen nosti vuorostaan syytteen valtiota vastaan ja vaati korvauksia muun muassa aiheuttamasta pidätyksestä, vapauden riistosta ja henkisestä kärsimyksestä. Helsingin hovioikeus määräsi elokuussa 1995 valtion maksamaan korvauksia Leskiselle 39 750 markkaa. Oikeudenkäyntiprosessi oli Leskiselle raskas ja haittasi hänen työtään pitkän aikaa. Myöhemmin hän saattoi kuitenkin todeta, tärkeitä vuosia kehittymisen kannalta olivat 1988 maksakirroosi ja 1990 joutava oikeudenkäynti. Noina vuosina pääsin itsen kanssa tasapainoon ja valtion niskan päälle. Uran jatkaminen 1991-2004.
Leskinen kokosi Grand Slamin uudestaan vuonna 1991 ja se julkaisi ensin singlen Pienestä pitäen ja sitten LP:n Taivaan kappaleita 1991, joka myi platinaa. Pienestä pitäen on positiivinen rakkauslaulu, sillä Leskinen oli silloin tavannut tulevan vaimonsa Annelen. Levyn suurin hitti oli kuitenkin norjalainen villapaita. Grand Slamin jäsenillä oli kuitenkin paljon muitakin tehtäviä, joten Leskinen päätti koota uuden yhtyeen, jonka nimeksi tuli Juice Leskinen ETC. Siinä soittivat basisti Jukka Kampman, rumpali Taru Huhtajärvi, kitaristi Kati Pyykkö ja viulisti ja kosketinsoittaja Henrik Perello. Yhtye julkaisi 1992 mini-LP:n Simsalabim Jim. ETC jäi kuitenkin lyhytaikaiseksi kokoonpanoksi ja vuonna 1993 Leskinen teki jo eri kokoonpanon kanssa aikuisten makuun sopivan lastenlevyn Haitaribussi. Nämä levyt jäivät kuitenkin pienemmälle huomiolle kuin Taivaan kappaleita. 1990-luvulla Leskinen alkoi keskittyä yhä enemmän kirjoittamiseen ja saavutti myös kriitikoiden hyväksynnän runokokoelmilla Räkä ja Roskis sekä Ääti 1994. Vuonna 1994 hän sai myös vuoden runoilijapalkinnon ja vuoden ja 1998 Helsingin yliopiston ylioppilaskunta tilasi häneltä juhlarunon Maamme laulun 150-vuotisjuhlaan. 1990-luvun loppua kohti levytystahti harveni ja jatkuvat esiintymiskiertueet loppuivat. Leskisen levyt eivät saaneet yhtä paljon suosiota kuin ennen ja hän menetti vähitellen asemansa johtavana kotimaisena lauluntekijänä. Levityksissä oli Haitaribussin jälkeen 3 vuoden tauko, Leskinen meni naimisiin, tuli 2 lapsen isäksi ja piti isyyslomaa. Vuonna 1996 ilmestyi LP Kiveä ja Sämpylää jälleen uuden kokoonpanon kanssa. Levyllä soittivat muun muassa yöyhtyeen kitaristi Markku Petander ja ex-Skadam-rumpali Jukka Mänty Sorvari sekä Eppu Normaali kitaristi Pantse Syrjä. Samana vuonna ilmestyi myös runokokoelma Jumala on. Seuraava LP ilmestyi 2000, kun Leskinen täytti 50 vuotta. Sen nimeksi tuli L, joka on 50 roomalaisin numeroon, mutta voi viitata myös sukunimen ensimmäiseen kirjaimeen. Levyä on luonnehdittu joko monipuoliseksi tai sekavaksi kuulijasta riippuen. Leskisen 50-vuotisjuhlien kunniaksi Tampere-talossa pidettiin myös juhlakonsertti. Leskisen viimeiset soololevyt oli pelimannihenkinen Vaiti aivan hiljaa ja single Sä olet kaunis 2003. Vuonna 2002 Juice Leskinen, Remu Aaltonen ja Dave Lindholm tekivät yhteisen kiertotuen, jolla tehtyjä nauhoituksia julkaistiin vuonna 2008 albumina Juice Remu Dave Live. Vuonna 2004 Juice Leskinen julkaisi nuoruusvuosien yhtyetoveri Mikko Alatalon kanssa pitkän tauon jälkeen yhteislevyn Senaattori ja Bohemi. He esittivät levyn kappaleita myös konsertissa Tampereella. Siitä taltioitiin live-albumi Klassikoiden ilta. Samana vuonna julkaistiin myös Leskisen koko siihen asti sen uran kattava tupla DVD Minä, sunnuntai lapsi. Levy sisältää suuren määrän live-materiaalia koko Leskisen uran varrelta sekä televisiotaltiointeja sekä harvinaisuuksia. Lisäksi levyllä on pitkä Juicen haastattelu. Terveydentilan heikkeminen ja viimeiset vuodet 2005-2006. Leskinen poltti ketjussa tupakkaa ja käytti runsaasti alkoholia. Viimeisinä vuosinaan hän kärsi munuaisten vajaatoiminnasta, maksakirroosista ja aikuisien diabeteksestä. Lisäksi hänellä oli ainakin Harri Rinteen mukaan diagnosoitu erilaisia depressioita, paniikkihäiriö sekä Aspergerin syndrooma. Vuoden 2004 marraskuussa pidettyn Klassikoiden illan jälkeen Leskinen esiintyi lähinnä klubikeitolla kitaristi Ari Kankaanpään kanssa.
Hänen viimeiseksi levytyksekseen jäi Clone heittää Wavein kappaleen uusinta nauhoitus tammikuussa 2005. Hän esiintyi vielä tuuliajolla kiertueella loppukonsertissa 20. elokuuta 2006 Kuopion Satamatorilla, mikä oli tiettävästi hänen viimeinen julkinen esiintymisensä. Esiintymisestä on julkaistu muutaman minuutin tallenne tuuliajolla 2006 rock-elokuva Saimaalta DVD-julkaisulla. Juice Leskinen kuoli 24. marraskuuta 2006 56-vuotiaana Tampereen yliopistollisessa sairaalassa. Hän oli kieltäytynyt dialyysihoidosta, jonka varassa hänen elintoimintonsa olivat jo pitkään aikaa olleet. Keväällä 2006 Leskinen oli vielä tavannut kustannustoimittajansa Anna-Kristiina Kervistä, mutta hänen oimansa olivat jo ehtymässä ja Kervinen pyysi runoilija Satu Koskimiestä järjestämään Leskisen runot yhtenäiseksi kokoelmaksi. Se ilmestyi nimellä Kosket helmikuussa 2007. Kokoelmassa on sekä onnellisia rakkausrunoja että raadollista sairaalakuvausta. Runokokoelman nimi sisältää Leskiselle tyypillisen sanaleikin. Kosket voi olla substantiivi tai verbi, joista verbillä voi vielä olla kaksi eri merkitystä. Juice Leskisen siunaustilaisuus järjestettiin Tampereen Aleksanterin kirkossa 9. joulukuuta 2006 ja hänet haudattiin Tampereen Kalevankankaan hautausmaalle. Hautamonumentin on veistänyt taiteilija Timo Hannunen. Mustasta graniitista tehty monumentti on 2 metriä korkea ja painaa 4 tonnia. Veistos symboloi luonnonvoimia ja sen alkuideana on virtaava vesi. Leskinen oli vaihtanut vähän ennen kuolemansa viralliseksi nimekseen Juhani Juice Leskinen, joka lukee myös hänen hautamuistomerkissään. Leskisen keräämä 2300 kirjakokoelma päätyi perikunnan kiistojen jälkeen lopulta hänen tahtonsa mukaisesti Viola kotiyhdistykseen omistamaan Juicen kirjastoon. Henkilökuva. Siteeraus Mikko Alatalolta. Oliko se keikkailu, julkisuus, ujous vai petolliset ihmiset, jotka muuttivat nuoren olemukseltaan perusiloisen Juicen epäluuloiseksi, välillä katkeraksi Juhaniksi? Et uskonut enää kovin paljon ihmisiin loppuvuosina sen, mitä puhuimme. Sitä paitsi, oliko noin älykkään ihmisen vaikea olla onnellinen, kun näki ympärillään niin paljon mielettömyyttä. Sitaatti päättyy. Luonteeltaan Leskistä on kuvattu ujoksi ja hänen piti tehdä paljon töitä voittaakseen tai peittääkseen tämän ominaisuuden. Pikkuveljensä mukaan hän oli herkkä eikä ollenkaan itsevarma ja joskus lehtijukutut sekä arvostelut sattuivat häneen kipeästi. Hän ei kuitenkaan paljastanut tätä puolta itsestään muille kuin lähimmille ihmisille. Anna-Kristiina Kervinen on sanonut, että Leskinen oli herkkä ja haavoittuvainen, vaikka peittikin sen riemuva-aamisella ja rehvastelulla. Myös Harri Rinteen mukaan hän oli ujo ja sivullisten tuijottaminen sekä osoittelu häiritsivät häntä. Alkoholi oli yksi keino tulla toimeen ujoiden kanssa. 2000-luvun alussa Leskisellä diagnosoitiin Aspergerin oireyhtymä. Toisaalta Leskistä on luonnehdittu myös voimakkaaksi, itsepäiseksi ja avoinen itsekeskeiseksi persoonaksi. Kervisen mukaan hän piti itseään erona ja saattoi sanoa olevansa helvetin hyvä sekä jumalauta paras. Leskinen on itsekin myöntänyt, että vaatimattomuus ei kuulunut hänen hyveisiinsä, eikä hänellä ollut juuri stressinsietokykyä. Harri Rinne on kuvannut häntä välillä hankalaksikin taiteilijaksi, joka oli juuttunut oman roolinsa. Tiskijukkana ja roudarina toimineen Kimmo Torkkelin mukaan Leskisen persoonassa yhdistyivät sekä tunteet että järki, ja hänellä oli kielellisten lahjojen lisäksi ilmiömäinen muisti. Sekä Alatalo että Rinne ovat muistelleet, että Leskinen kirjoitti usein kappaleiden tekstit valmiiksi kerralla ilman mitään luonnoksia, koska hän oli miettinyt kaiken valmiiksi jo päässään. Hän oli erittäin verbaalinen ja riimitteli jopa puhuessaan niin, että lause saattoi yhtäkkiä päättyä osuvaan loppusointuun.
Leskinen oli naimisissa kolmesti Tarja Leskisen omaa sukua Numminen kanssa 77-87, Annele Salosen kanssa 93-2002 ja Sari Leskisen omaa sukua Savikko kanssa 2004-2006. Hänellä oli 4 lasta, tytär Johanna Tarja Leskisen kanssa, poika Leevi ja tytär Eeva Maria Annele Salosen kanssa sekä 1 avioton poika Joona. Toisen avioliittonsa päätettyä Leskinen luonnehti itseään: olen hyvä isä, mutta huono perheenisä. Leskisen esikoislapsi vuonna 1977 syntynyt Johanna kärsi huumeongelmasta ja kuoli 31-vuotiaana helmikuussa 2009. Taiteilijakuva. Muusikko ja esiintyjä. Harri Rinteen sitaatti. Vaikka sanotaan, että kirjailijan minä ilmenee vain hänen teoksissaan, ja vaikka tuntuu naurettavalta selittää julkisia tekoja yksityiselämän tapahtumien kautta, Juice Leskisen tuotantoa voi minusta ymmärtää alustavasti vasta hänen lähempien naissuhteidensa kautta, jos sittenkään. Sitaatti päättyy. Muusikko ja esiintyjä. Leskinen ymmärsi omasta mielestä musiikkia varsin rajallisesti. Hän ei ollut kovin kiinnostunut musiikkinsa kehittämisestä, vaan uudistui musiikillisesti lähinnä uusien muusikoiden avulla. Häntä on pidetty tyypillisenä suomalaisena laulaja ja lauluntekijänä, jonka suhde musiikkiin on yksinkertaisempi kuin tekstiin. Säveltäjänä hän käytti varmoja muutaman sun rakenteita ja vältti liian vaikeita melodioita, jotta ne eivät veisi liikaa huomiota tekstiltä. Toisaalta hän oli opiskellut itsekseen musiikin teoriaa ja saattoi sovittaa jopa kappaleiden jousi- ja puhalinosuudet. Lauluosuutensa hän saattoi äänittää studiossa vain yhdellä otolla. Hän korosti toistuvasti, että tekstit olivat hänelle tärkeimpiä, eikä hän aluksi halunnut edes laulaa itse omia kappaleitaan. Leskinen oli eri kokoonpanoissa yleensä ensisijaisesti laulusolisti ja soitti lisäksi kitaraa. Kappaleissa Manserock hänellä oli pitkähkö kitarasoolokin. Albumillaan Dokumentti Leskinen soittaa itse kaikkia soittimia. Hän ei ollut erityisen taitava soittaja, mutta kokosi yhtyeisiinsä ja levyilleen osaavia muusikoita. Varsinkin Anssi Tikamäen sovitukset ovat tehneet Grand Slamin kanssa levitetyistä kappaleista kestäviä teoksia. Leskistä pidetään ensisijaisesti rock- tai pop-muusikkona. Myös sana rock-kupletti on käytetty kuvaamaan Leskisen kappaleita. Kuitenkin esimerkiksi 15 yö ja syksyn sävel sijoittuivat 15 parhaan joukkoon Iskelman radion järjestämässä äänestyksessä kaikkien aikojen parhaasta iskelmästä. Albumilla Kiveä ja sämpylää kuullaan rockin lisäksi Twistiä, Humppaa ja Marssia. Taivaan kappaleita albumilla kuullaan kuultava siniristi, loppumme on räppiä. Esiintyjä Leskinen on tunnettu terävästä, spontaanista sanailusta ja huumoristaan. Aitoa inhimillistä huumoria on pidetty Leskisen kansansuosion tärkeimpänä syynä. Rock-toimittaja Juho Juntunen on sanonut, että Leskisellä oli merkillinen taito ottaa yleisensä ikään, sukupuoleen tai yhteiskunnalliseen asemaan katsomatta. Vuodesta 1975 lähtien Leskinen päätti lähes jokaisen esiintymisensä maamme lauluun, mikä herätti hänen mukaansa aluksi paljon pahennusta. Keikoilla Leskinen soitti suomikitaraa, noin 1980 lähtien soitinrakentaja Juha Nuutisella teetettyä Telecaster-kitaraa, jonka runko oli Suomen kartan muotoinen. Sanoittaja. Helsingin Sanomien toimittajan Ilkka Mattilan muistokirjoituksen mukaan Leskinen toi suomalaiseen rockiin realistisen puheenparren sukupuolisanastoineen ja teki oman suomalaiseen kulttuurin sopivan tulkintansa angloamerikkalaisen rockin lyriikasta. Hänen lauluissaan on henkilökohtaisia ihmissuhdekuvauksia, mutta myös satiiristen humoristisia rock-kupletteja, joissa hän ivaa usein auktoriteetteja ja viranomaisia. Muista suomalaisista sanoittajista Leskinen arvosi
arvosti Juha Vainiota. Omat sanoituksensa hän koki henkilökohtaisina, hän yritti selvittää asioita itselleen eikä niinkään yrittänyt vaikuttaa muihin. Leskinen oli myös joskus turhautunut siihen, että häneltä odotettiin sanoituksissa aina vitsejä. Tyyli. Leskisen teksteissä on paljon sanaleikkiä, moniselitteisyyttä ja assosiaatioita. Hän käyttää sanontoja ja kielikuvia, jotka voidaan ymmärtää eri tavoin. Esimerkiksi kappaleen nimen ja sähkeen Musta aurinko nousee voi ymmärtää ainakin kolmella eri tavalla. Sanaleikkejä on paljon esimerkiksi kappaleissa Einarin polkupyörä, Napoleonin mopo, Tartsanin kalsarit. Kappaleessa Löyly löi, Leskinen sai virkkeen Helsingin Sanomien kriitikolta, joka väitti, ettei kunnon kappaleessa voi olla suomalaista äätä, öitä ja yytä. Suomalaisen rocklyriikan henkilönimistä tehdystä Pro Gradu-työssä todetaan, että Leskisen sanoituksissa mainitaan paljon tunnettuja poliitikkoja, taiteilijoita ja muita julkisuuden henkilöitä. Esimerkiksi kappaleessa Villi Länsi mainitaan Ronald ja Nancy Reagan sekä Margaret Thatcher, Anne ja Jacques kertoo Anne Pohtamasta ja hänen seurustellaan Jacques de la Fontainen kanssa. Leskisen sanoituksia käsittelevässä Pro Gradu-työssä todetaan, että Leskinen käyttää sanoituksissaan varsin suppeaa perussanastoa. Tekstin yllättävät ja rikkaat merkitykset eivät synny monipuolisen ja harvinaisten sanojen käytöstä, vaan tuttujen sanojen käyttämisestä yllättävillä ja monimielisillä tavoilla. Verbit ovat tärkeitä ja niiden kautta korostuu tekstien toiminnallisuus. Substantiiveja on paljon, laulujen päähenkilöillä on nimi ja ammatti sekä muitakin määreitä. Tyyli. Leskisen teksteissä on paljon sanaleikkejä, moniseleisyyttä. Teemat. Leskisen mielessä on olemassa vain 4 aihetta, joista sanoituksia on mielekästä tehdä. Ihminen ja yhteiskunta sekä ihminen ja uskonto. Leskisen sanoituksia tutkinut Lasse Halme on todennut, että niiden ihmiskuva on varsin ristiriitainen. Niissä korostuu toisaalta vapaus ja elinvoimaisuus, toisaalta syvä ahdistus ja irrallisuus. Edellistä näkemystä edustaa esimerkiksi ei elämästä selviä hengissä, jälkimmäistä myrkytyksen oireet. Hyvin monien laulujen aiheena on rakkaus, seksuaalisuus ja parisuhde. Ne voivat näyttäytyä positiivisina elämää kannattelevilla voimina, esimerkiksi kaksoiselämää, mutta toisaalta niihin liittyy myös ristiriitoja, ongelmia ja ahdistusta yhdestä itkien. Syksyn sävelessä on voimakas jännite myönteisen rakkauden ja surullisen menetyksen välillä. Yhteiskunta ja sen vallanpitäjiin Leskinen suhtautuu johdonmukaisen kielteisesti esimerkiksi kappaleissa Ajan henki ja Ollaan ihmisiksi. Uskonto on Leskisen tuotannossa usein esiintyvä aihe. Hän ei suhtaudu uskontoon kielteisesti, mutta arvostelee kirkkolaitosta ja kyynikoita, jotka käyttävät toisten uskonnollisia tunteita hyväkseen. Jeesus on sanoituksissa usein selvästi myönteinen hahmo, johon liitetään kapinallisuus, itsenäisyys ja vapaus, kuten kappaleissa Twistin ylivoimaa. Leskinen on itse kertonut uskovansa isompiin voimiin ja pitämänsä uskontoa tärkeänä osana elämää, vaikka hän suhtautuikin Raamattuun lähinnä kaunokirjallisena teoksena. Leskisen sanoituksille on ominaista myös oma elämänkerrallisuus. Hänen elämänvaiheensa ja varsinkin naissuhteensa kuuluvat selvästi hänen kappaleissaan. Esimerkiksi Anni Domini kertoo Leskisen silloisesta naisystävästä Annista, hieno nainen hänen viimeisestä vaimostaan Sarista. Suhdettaan julkisuuteen Leskinen käsittelee muun muassa kappaleissa hittejä ja ideoita ja skitsofrenia. Runoilija ja kirjailija. Siteeraus Hannu Kankaanpäältä. Laulujen tekijänä ja omaäänisenä esittäjänä Juisi Leskinen on ansaitusti nostettu kansakuntakaapin päälle, mutta hänen runokokoelmansa ovat olleet hankalammin kehuttavissa. Aina hän kuitenkin oli paitsi hyvin itsetietoinen, myös kulttuuritietoinen runoilija, tradition kantaja. Sitaatti päättyy.
Leskisiä runoutta on nimitetty sillisalaatiksi ja runsauden sarveksi, jossa keskeisiä elementtejä ovat muun muassa nonsense, sanaleikit ja murrekokeilut. Osa runoista on hyvin itsekeskeisiä, mutta mukana on myös laajempia yhteiskunnallista ja historiallista kronikointia. Vaikka Leskisen runoja on pidetty itsekeskeisinä, ne eivät ole kuitenkaan itsekkäitä, vaan poikkeuksellisen omakohtaisia, oma-elämän kerrallisia ja tunnustuksellisia. Hänen viimeisen kokoelmansa runot ovat paljaita ja rehellisiä, jopa armottomia häntä itseään kohtaan. Leskisen kieltä on pidetty selkeänä ja oivaltavana. Hän pyrkii puhuttelemaan suoraan kaikenikäistä yleisöä, eikä niinkään välittänyt siitä, miten esimerkiksi runoita on yleensä kirjoitettu. Seppo Ruut arvioi vuonna 1992 Leskisen kielenkäyttöä. Juise Leskinen kääntelee nykysuomea kuin saven valaja. Hän tekee siitä tarvekaluja, koristeita, mitä vaan. Sanaleikkien avulla hän testasi myös kielen rajoja ja mahdollisuuksia. Kaksois- ja jopa kolmoismerkitykset ovat tyypillisiä sekä Leskisen runoissa että lauluteksteissä. Kirjoittajan lukenoisuus näkyy myös hänen runoistaan, jotka ovat täynnä viitteitä kaunokirjallisuuteen, raamattuun ja populaarimusiikkiin. Leskinen luki paljon etenkin kotimaista kaunokirjallisuutta. Suosikki kirjailijoikseen ja hengenheimolaisikseen hän on maininnut muun muassa Eino Leinon, Lauri Viidan, Erno Paasilinnan ja Veikko Huovisen. Erityisesti Leskinen arvosti Kalle Päätaloa ja tunsi hyvin hänen tuotantonsa. Nuoremmasta polvesta hän on eräässä haastattelussa kertonut kunnioittavansa A.V. Yrjänää. Soundi-lehden päätoimittaja Timo Kanerva on sanonut muistokirjoituksessa, että Leskisen tuotannossa Bob Dylan, Chuck Kerouac, Beatles ja Led Zeppelin löivät kättä Lauri Viidan, Eino Leinon, Mika Valtarin, Repe Helesmaan ja Junnu Vainion kanssa. Runoilija Hannu Kankaanpää on verrannut Leskistä Lauri Viitaan ja todennut, että kummatkin puolustavat pientä ihmistä esivaltaa vastaan satiirin ja huumorin keinoin. Kankaanpää arvostaa Leskistä ennen kaikkea keskeislyriikan ja balladien tekijänä, vaikka arvostelee monen ja hänen runojaan myös yksioikoisiksi ja ilmaisultaan kapeiksi. Kustannustoimittajansa mukaan Leskinen oli runoilijana ennen kaikkea riimittelijä, eikä ollut kiinnostunut kokonaisen kokoelman hahmottelusta tai suurista teemoista. Vaikutus suomalaiseen rockmusiikkiin. Timo Kanervan mukaan Jesse Leskinen loi 1970-luvulla suomalaisen rockin yhdessä Hectorin, Dave Lindholmin ja Tuomari Nurmion kanssa. Leskinen oli heistä ainoa, jonka juuret eivät olleet Helsingissä, ja hänen voidaan sanoa antaneen myös Kehä Kolmosen ulkopuolella syntyneelle oikeuden tehdä rockia. Ilkka Mattila nimittää muistokirjoituksessaan Leskistä suomalaisen popmusiikin kulmakiveksi, ja kansallisbiografiassa häntä kuvataan suomalaisen rockmusiikin isähahmoksi. Häntä sanottiin myös Suomirikin Kekkoseksi, mikä viittasi hänen asemansa johtohahmona. Leskinen lasketaan yhdeksi Manserrockin tyylisuuden perustajista. Manserrockille olivat ominaista suomenkieliset itse kirjoitetut kappaleet ja omaperäinen pukeutuminen. Alkuvaiheen levyjä tuotti Love Records. Tyylilaji syntyi Juise Leskisen, Alvari Tuohitorven, Kasevan ja Virtasen myötä. Se sai nimensä Koitus Intin ja Alvari Tuohitorven yhteisestä kiertueesta vuonna 1975. Kiertuen jälkeen Koitus Int hajoitettiin, mutta nimitys Manserrock jäi elämään. Myöhemmin vuonna 1981 Leskinen teki Ajanhenki-albumille kappaleen Manserrock. Leskisen uran alkupuolella muut yhtiöt esittivät vain hyvin harvoin hänen kappaleitaan, eikä hän itsekään yleensä pitänyt
pitänyt näitä harvoja yrityksiä onnistuneena. Ne yrittävät laulaa tarkoituksella ohi samalla tavalla kuin minä, mutta eihän sitä voi tehdä. Myöhemmin monet artistit ovat tehneet Luiskisen kappaleista uusia versioita, etenkin hänen kuolemansa jälkeen. Hänen tuotannostaan tehtyjä tribuuttialbumeita ovat esimerkiksi Laulava sydän Juice Leskinen vuodelta 2000 ja Pate Mustajärven Ollaan ihmisiksi vuodelta 2009. Leskisen musiikkia on esitetty myös hänestä kertovassa musikaalissa, joka sai ensi-iltansa Jyväskylässä Teatteri Eurooppa 4 esittämänä kesäkuussa 2011. Toinen Leskisestä kirjoittava musikaali sai ensi-iltansa Tampereella Musiikkiteatteri Palatsissa elokuussa 2011. On arvioitu, että Juice Leskinen on vaikuttanut merkittävästi paitsi tamperelaisen rockmusiikin kehitykseen, myös siihen, että rock on Suomessa hyväksytty yhdeksi taidemuodoksi korkeakulttuurin rinnalla. Jukka Virtasen mukaan Leskinen teki angloamerikkalaisesta nuorisokulttuurista suomalaista taidetta. Leskisen arvostuksesta kertoo sekin, että presidentti Koivisto kutsui Leskisen Linnan juhliin vuonna 1986 yhtenä ensimmäisistä rockmusiikoista. Kirjallisuutta. Juice Leskisen elämää ja tuotantoa on käsitelty useammassakin kirjassa. Monet niistä perustuvat Leskisen haastatteluihin. Juha Juntunen kirjoitti 81 ensimmäisestä Tuuliajosta risteilystä kirjan, jossa Leskinen on merkittävässä osassa, ja Reijo Korpeiden toimitti 1987 haastattelumuotoisen kirjan Ekkö sää Juice oo, jossa on mukana runsaasti laulutekstejä. Lasse Halme on tehnyt lisensiaattitutkielman Leskisen 19 LP-levyn kappaleiden tekstistä, ja tutkielma on ilmestynyt myös painettuna omakustanteena. Palkinnot ja tunnustukset. Juice Leskiselle myönnettiin erikoisemma ensimmäisessä Emma-gaalassa 1983 ja kaksoiselämää sai vuoden iskelmän Emman 1986. Tampereen kaupungin säveltaidepalkinnon hän sai vuonna 1986 ja valtion säveltaidepalkinnon vuonna 1989. Vuonna 1991 Leskiselle myönnettiin ensimmäinen Juha Vainion sanoittajapalkinto ja hän sai Tampereen kaupungin kirjallisuuspalkinnon vuonna 1992. Vuonna 1994 Suomen runoilijaliitto valitsi hänen vuoden runoilijaksi, Poeta Finlandia. Lisäksi hänelle myönnettiin valtion puolikas taiteilijaeläke vuonna 2006. Leskinen arvosti Juha Vainion palkintoa paljon ja piti sitä rakkaimpana palkintonaan. Saamaansa puolikasta taiteilijaeläkettä hän kommentoi sanomalla olevansa sitten puoliksi ansioitunut. Leskisen sen synnyinkaupungissa Juankoskella on hänen kunniakseen 1980-luvulla nimitetty Juicen tori, jonne pystytettiin 1995 virolaisen kuvanveistäjä Villu Jaanisoon suunnittelema näköispatsas. Katso myös Juice Leskisen diskografia, luettelo Juice Leskisen kappaleista, luettelo Juice Leskisen sävellyksistä ja sanoituksista, Juice Leskisen kirjallinen tuotanto.